Morjesta kaikille, se on 7000 täällä. Tänään on siis uuden videon parissa ja... Joo. Videotettu pitkää aikaa. Kuten varmaan voittekin huomata. Ei tekemään video. Tämä siis ei ole niinku demo. Tämä on siis ihan koko pelillä tuo Platinum R2 2. Latio on. Siinä mun vallava. Joo. Varmaan lähdetään vähän viemään keikkaa. Mites mä oon nyt tämmöisessä paikassa? Mitähän mä oon siellä? Porukalla muuten menny tämä näin kesän loma. Oletko pistänyt kommentteihin, mä voin lukea niitä sitten. No niin, käsijarru pitää kai pian laittaa johonkin näppäin. Ja tuohon, pistää vaikka tuohon näppäimeen. Joo. ETX2 tänne. Siis 107 sillä mulla ja raha on se. Tossa se on 115 tuottia jotain joitakin rahoja siihen päälle. Joo. Suomi ajeluu tulee jossakin vaiheessa. Joo. Voitte ehdotella minne pääsee. Mä olen tää peli aika paljon niinku off-kamerana. Niin. Toki te voitte ehdottaa, niin me mennään. Minnepäin mennään. No, sit jossakin olisi niitäkin toteuttaa niitä, että ja muutipä, että voidaan niinku tavoitepäättää, mitä mä ajelen, niin mä voin toki ajella sinnekin, ja sitten jossakin vaiheessa mä voin niin tää tulee jossakin vaiheessa multiplayeriä, se on niinku jo varma. Milloin sitä tulee? Se on taas toinen kysymys. Mä voin tässä ajoaikaa katsoa, että se on tuon puhelimen. Ja katsoa, paljonko ne tilaajia tällä hetkellä, kun mä kuvaan tätä. Joo. Painakaa ihan sitä tilan nappia. Joo. Tosiaan pistikää kesälomasta. Idiotille kesäloma on mennyt. Tulen vastaamaan niin. Varmaan jotkut tarkkaisivat, varmaan huomasi, että minullahan rajoitin pois käytöstä. Ihan vaan siksi, että saa vaikka videollakin ajaa pitkää matkaa. Ei tarvitse ihan, tai voitte katsoa, mutta ei tarvitse niin... Teillä ei ole niin... Te ei tarvitse katsoa niin pitkää aikaa kuin minä tässä pelaamaan. Tai silleen, että pääsee nopeammin sinne. Muutenkin silleen. Joo. Rahtipyöristelmä saattaa mun kuljetus, joo. Ja poran slaisille toi kuorma. Mennään täältä kautta just tuonne.
kun tähän peliin tuli nää yhdistelmät ja sai tän pelin, niin opet tulla ajamaan näillä yhdistelmää ajoneuvoja, kun on niin hemputinkin vaan ja... Piha oli vaan niin haahaa. Pelin tosta. Onko tästä voi enää oikein enempää ottaa? Tosta pelistä voidaan katsoa. Nyt ei leikkaa. Tällä pihalla saa aina vähän vinksamata ja sonkata, että tuo yhdistelmä tulemaan jos joku vastikka tai B-liikki tai mikä nyt ikinä onkaan perässä, niin saa olla tai taiteella. Nyt tehty. Sapuri ajaa itse kans B-linkkiä. Saksaa tänne Suomeen muutenkin. Hän on ollut välillä kyyvissä, kun laajettu, niin tottunut siihen ja muutenkin. Hyvä, mulla on näin päin nyt. Miten niinku, mistä et pääsee pois? Voisi tuon nappelin mistä se on. Mä en oo niillekin yhtynyt vielä nappeja. Asetukset, näppäimet. Eli ylös. Tosta ja... Perävaunut eli tosta. Olisiko noin? Ulos tulla aina välillä tänne. Vähän mikä on. Muutenkin tää piha on. Täällä mä yleensä käyn lahkemassa kuormaa, mutta nyt aika se on lyhyt keikka tällä videolla. Mitä mä näen alkukeikka? Baby! Mitä on nyt on valmiita? Ja se on ollut tähän tämmöselle pihalle, jos täällä pyöräytä vaan autuksissa kääntyy tai nousee tuo takimainen. Mulla on semmonen tuo tallissa. Nyt jos leikkaa tuohon. No sit päästäkin lähtemään kohti määränpäätä. Meidän määränpäähän on siis tuo, mikä on Tanskan satama, noita muistin paikkaa. Tuosta voitte itse kattoo. Tieto. Mitä mä puhuis? Mä viisin nyt vähän aikaa tossa. Voitte katsoa sitä, mitä siinä oikein on. Tommoset ja... Mistä ne tulis nyt ja... Katsotaan tän. Näin. Mites porukalla on muuten päivä menny ja... Letti Juhan. Se on kiva kuulla kans sekin ja... No, etteks työ jotakin? Sitten jos söitte ja jotakin tämmöstä. Joo. Itse en tehnyt oikeastaan yhtään mitään. Istuttiin isoveli, minä, isäpuoleni ja pikkuveli ja isoveli istuttiin ulkona ja grillattiin ja pelattiin pölkkyä ja tuli vähän samalla pelattuukin ja siinä oikeastaan olikin jo aika hyvä joku kerros mun juhannuksesta. Sitten voi jotakin jotain mitä Paula
että ja voitte myös ehdottaa merkkejä, mitä ostellaan. Mutta tällä hetkellä auki vasta kuin Scania ja Volvo kauppiaita. Niitä voitte ehdotella uutta. Mulla on kaksi vanhaa. Yksi vanha Volvo, yksi uusi Volvo. Mulla on niin kuin nyt Volvo ja Scania jokaista mallia. Ei kun hetko, ne ei vaan muuten olekaan. Uusi Scania puuttuu. Se pitää jossain vaiheessa ammataan. Mut joo. Tällainen. Mä tuli tällä kertaa otettu alle ja tää on ihan kiva, mä tykkään ihan näillä Volvoilla kuitenkin. Nää Volvot on kuitenkin jotenkin hyviä autoja. Miten mun Volvokin tulee ottaa? Mulla on tossa vaikka mitä modejakin, modejakin voi tehotella. Ja pistäkää vaikka tonne kommentteihin, että mikä olisi hyvä täysperämodi. Olisi täysperääkin tässä videolla ajaa. Tai sit mä ostan tonne Scanien duunipäkin. Mistä kalas Scania vai Dahvin duunipäkin? Kumman mä ostan? Kumman mä ostan? Mistä kalas Scania vai Dahvin duunipäkin? Se on teidän hälsä. Sitten pääs. Sitten pättää. Scania vai Dahvin duuninpäkkystä kumman puolesta. Mä ehkä itse ostaisin Scanian duuninpäkin. Niitä on kuitenkin niin paljon kuitenkin ajeltu välillä Scanioilla. Et niinku Scanian duuninpäkki olisi ehkä kuitenkin vielä uusi malli niinku suuresta Scaniasta tehdä täysperän ja muutenkin. Joo. Rahatilanne saattaa olla erilainen, ensin tuutte katsomaan seuraavaa videota ETS2 pelailusta. Tilanne saattaa olla vähän erilainen tällä hetkellä, mutta sama auto varmaan alla. Perävunusta mä en lupaa yhtään mitään eikä paikka, sama auto varmaan todennäköisesti tulee olemaan alla. Tai jos hyvämmässä tapauksessa saattaa jopa olla jopa täysperä uuska tai Scania. Pistäkää tonne alas, missä Ruotsissa ja Norjassa ja Tanskassa, missä maissa tai missä kaupungeissa on minkäkin herkkauppien myynyt, jos tiedätte. Niin olisi ihan kiva apu sinänsä, koska minä en oikein tiedä. Jos pistetään alas, niin voi sitten, jos saatte nähdä millä autolla ajan, niin voitte pistää tänne alas kommentteihin niitä, että millä autolla haluatte millä mä ajan. Niin pistäkää sitten auton merkki ja sitten jos tiedätte mistä kaupungista sen auton saa. Niin voin käydä vaikka ilman kuvausta käydä hakemassa sen. Tää sillai. On joskus mennyt oikeastikin Kapelsaaren lauttaväliä. Oikein lapset, niin ne ei jätä tämmösiä välejä näihin autoihin ja jättekö välejä. Ja se olisi tonne ja sitten me vietiin tonne Sporans Linesille kuolema. Käytiin eilen tuurissakin ja muutenkin siellä. Nyt ollaan niinku jo määrän päässä. Tästä tulee vähän pitempi video. Tästä tulee vähän pitempi video. Joo. Tai vielä yksi keikka tähän videoon. Otetaan sitten nää tosiaan nää hiekkaranat aika hienot. Että kun sinne ei pääse mitenkään. Tuu vaan tänne näin. Mä saatan ensi videon aikana olla jossakin muualla kuin täällä. Onko saisin tästä 20xp, kun mä ajan tohon noin. No, ihan miten tää peli nyt haluaa. Niin vaan miten mä pääsen pois tästä. Takin mä joo.
just silloin kun mä en välttämättä haluais perua, mä joutun perua. Voi. Jos sä tästä on jätetty tuo eläin, niin se menee taas liikmaton. Tää yksinkertainen automaatti vaihtuu. Tää on Lasikka on toinen, mitä mä en osaa kyllä yhtään peruuttaa. Se on niinku semmonen... Mutta niinku peilingillä tulee kyllä aika paljon kuin varmaan ajattelu tässä kiinni näissä videoissa. Hyvä, jos sä saa hyväksy sen. Aikamoinen tehtävä oli siinä. Saatiin kuitenkin 5 000 rahaa ja... Näin. Tää seuraava rahti pörssi vaikka täältä. Menen takaisin sinne. Pitäisikö mennä Kööpenhän ja Nordfoodin piha? Se on kuitenkin aika ahras. Sehän mä nyt tiedän tosta, mutta... Tehdään vielä tämmönen. Perunoita 22 tonnia. Tästä kuorma. Veikka, että mun saadaan taas mennä samalle paikalle kuin äsken. Tätä ja... Sä et oo tosi peli... Joo. Siitäkin voit laittaa kommenttia. Ja pituusia ETS2 videoita mä tekisin teidän mielestä. Jos semmosia... No kerrasta jopa tällä kertaa. Hoho. Pitää nyt mennä uudelleen kulmaa pistää tuolta. Voi vielä asetuksissa nopeasti näppäimet. Ajovalojen asentous vaikka... Mitä mun vapaita näppäimiä? Pistä vaikka toho. Pitkät valot. Vaikka toho. 10. 7. Selvä. Sitten jatketaan matkaa vielä. Onnossakaan me ollaan oikein perillä. Me ollaan 3, 4, 9 ollaan perillä. Se on aika hyvä. Se on aika hyvä.
Kasvuun ei, tossa oli kutkut, joo. Ja olet pitkät sinänsä tässäkin autossa. Tosiaan minkä vituisia videoita mä tekisin ETS2:sta ja... Joo. Tässäkin peliä tulee sellaista varmaan striimaamaan tätä peliä. Kööpenhamina ja Ruotsissa tulee varmaan pyörimään koko ennes. No mulla pyritään kentä Lylasossa ennen kuin mä saan tarpeeksi rahaa, että voidaan lähteä tonne Saksan ja Ranskan tienoille. Joo. Ja Suomeenkin tulee sitten käymään, kun mä vaan saan nostettua sen DLC. Jos syyn tuosta promot, joo, tai lata promot. Mä en lataa, kun isoveri sanoi, että kolma kaataa peli nykyään yksin pelissäkin, niin siis ei toimi, mä en niinku tiedä, mutta... Toivotaan, että mä saan rahaa jostain The Baltic Seas. Pääsen muualle ja muutenkin tälleen. Video, tää keikka lopettelemaan tätä videota tähän ja... Se on... Mutta joo, tosiaan. Mitä olette tykännyt mun videoista ja tälleen muutenkin? Onks teidän mielestä ETS miten hyvä peli? Mä en täällä en tykkään itse pelata tätä peliä. Verotuksessa me katsotaan sitten toista jalkaa sitten, että niin kuin tällä jarrutuksessa tulee käytettyä tuota toista jalkaa. Jos täällä on jotakin hyviä ideoita tonne polkimialle, kun ne oikein luistaa tuolla alla. Nyt tuo mennä taas laiva, eiku. Orange line. Taas mennään laivalla. Täälläkin sanotaan. Thank you.
apua. 122 kilometriä ja 2 tuntia. Kööpenhamina on. Mä katsotaan, onko se 2 keikkaa. Toista videota tästä ja pistän tää varmaan latautumaan siinä välissä ja kaikki olisi tehtävä tässä tänään vielä. Tästä ulos mä luen siinä aamulla, kun herällä tekee kommentteja. Kommentteja. Muutenkin mä selailen tässä. Sitten ennen kuin alkaa. Ennen kuin alan kuvaamaan toista tai julkaisemaan toista tästä. Ja se kun se on julkaisemaan tai latautumassa, niin sitten varmaan ettei taas yhden videon ETS. Itse ainakin omaa silmään, tää on omaa niinku, tykkää pelata tätä peliä ja näin poispäin. Joo, mähän minä kerran tosta tonne, kun menin mennä Kööpenhaminaan, menin vengos tosta. Jotenkin väärä paikka ja sit on taas aivan sekas ja solmussa ja joka paikassa on vielä lasikka tai peelikki. On joku lasikka tai peelikki, voi olla perässä vielä ja Kööpenhamina. Tai en ollut mennä Kööpenhamina, mulla oli johonkin muu piti käydä tankkaamassa Kööpenhaminassa. Sitten tuli semmonen pieni ongelma siinä, että Et oo tosissa. Miks mä menen tänne? Miks? Mä voisit käymään
täältä tämmössä tommosen linkunan, et tulu takas. Pääsisikö tuot jostakin muutta kautta Kööpenhaminaan? Täältä pääsis, mutta on vähän pitempi matka varmaan. Katotaan. Joo, se on vähän pitempi matka, niin. Ei mennä, mennään tuolta. Kyllä mä heitän pieni lenkki tähän vielä. Mistä on kaksi nyt? En se kiertää tolle jännästi. Oho. Mistäkään kaupasta en löytänyt ETS2 löyversiota. Mä tuun kotiin ja silloin koulurokretki tullaan sieltä. No mä menen sitten seuraavan päivän taitaa mennä tuuriin tai jotain mennä käymään. No mä löysinkin tän Platinum. Pari päivää vai viikko. Mä muistin jotenkin silleen niin. Sit mä löysinkin tän ETS2 Platinumin ja sitten oli, missä mä sain sen, mut sit se toimimaan ja sitten vähän aikaa niin mä toimiva ja nyt se on tässä mulla käytössä. Semmonen tarina ETS2 hakureissu. Tää on siis tosiaan levyversio. Tässä on, just tuli nämä maalaukset ja muuta kaikki tässä oli. Kyllä muitakin pelejä ne mä oon poistanut käytössä kokonaan. Sekä sitä kyllä odottaakin tuuletta. Kyllä sipulia yöpöytä. Huomisen päivän pöytä, joka haluaa sipulia. Sipulia on luokittaa.
perunut. Hän on kyllä perunoitaan. Huomiselle antaa päivän ruokapöytä. Nää kaista tulla kahta. Se on
Vapaatko myöntää sieltä? Mitä? Miksi toi? Joka mulla on 3? Mä en tiedä ihan varma. Oleks mulla 3? Pistäkää las kommentti. Oleks mulla 3 vai ei? Pistäkää las. Mä en yhtään muista. Oliko mulla 3 vai ei? Mulla ei. Mulla ei ole niinku mitään käsitystä. Oliko vai eikö? Mitään käsitystä. Oliko? Olisiko mulla kuitenkin? En oo ihan varma. Mutta pistäkää kommentteja. Oliko mulla 3 vai ei? Kööpenhamina. Aurinkin käy korjaamaan sitten, kun saa videon purkkiin. Oliks mulla 3 vai ei? Ja voin mä itekin katsoa, pistäkää kuitenkin kommentti, että oliks mulla 3 vai ei? Ei tähän tuu. Mitä mennä Norfoodiin? Oliks tää Norfood? Ah, tää on hyvä, tää on iso kyllä. Mun ei tarvii. Ehkä mä sain etuperi tällä kertaa, joo. Mä en pysty. Joo. Mut mä ajattais vaikka tänne pihan jättää sit tulla sun auto tyhjäksi. Johonkin video voidaan taas kustomoida uusi auto meille. Loistavaa keikasta ja semmoset rahat ja semmoset XP:t. Mistä ne valot meni pois? Kiitos kun katsoit tämän videon. Muistahan pistää peukkua ja muutenkin. Se olisi sitten moikka, moi.